Luen Arto Boan hartauskirjasta Avaimet. Viikko 16. Anna itsesi Jumalalle kokonaan. Matteuksen evankeliumi, luku 22 ja jae 21. Antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Fariseukset järjestivät Jeesukselle ansan. Juutalaiset elivät Rooman sorron alaisina, ja tästä jännitteestä käsin fariseukset keksivät idean. Kysytään Jeesukselta, onko oikein maksaa sortajille veroa. Uskonnollisten johtajien mielessä oli ajatus. Jos hän vastaa, että veroa pitää maksaa, hän asettuu roomalaisten sortajien puolelle ja kansa vihaa häntä. Jos hän taas sanoo, että ei ole oikein maksaa veroa, niin roomalaiset vangitsevat hänet. Mikä tahansa hänen vastauksensa on, me saamme hänet nyt kiinni. Tämä kaikki oli inhimillistä näkökulmaa, maailmallinen puntari Jeesukselle. Jeesus kyllä kuuli fariseusten kysymyksen, onko luvallista antaa keisarille veroa vai ei, mutta Jeesuksen näkökulma ei ollut alhainen, vaan korkeampi. Hän otti hopeakolikon, katseli sitä ja kysyi, kenen kuva ja päällekirjoitus tässä on? Vastaus oli, keisarin. Silloin Jeesus sanoi, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Mikä siis oli vastaus? Jeesus väisti suoran kysymyksen ja nosti näkökulman ylemmäksi. Hän kommunikoi fariseuksille ikään kuin näin. Miksi te teette ongelman maallisista asioista? Minä en ala niistä teidän kanssanne riitelemään. Mitä minä todella sanon teille on, että te varastatte itse Jumalalta. Te olette Jumalan kuva, antakaa siis itsenne Jumalalle ja tulkaa minun luokseni, jotta voin antaa teille elämän. Ei teidän tule murehtia maallisista asioista, vaan taivaallisista. Te olette Jumalan kuvaksi luotuja, mutta ette anna itseänne Jumalalle, vaan saatanalle. Antakaa Jumalalle, mikä Jumalan on. Tämä vastaus hiljensi tekopyhyyden ja mursi maailmallisen näkökulman. Äsken puhuimme vain kolikosta, mutta kysymys siirtyi sieluihimme. Kenelle sielusi kuuluu? Jos annat sen, mikä kuuluu Jumalalle, eli itsesi hänelle, koet näkökulman uudistumisen. Kolikot ja veronmaksu eivät ole enää tärkeitä. Ei se, missä asut tai mitä työtä teet tienataksesi leipäsi. Ei sekään, oletko terve vai sairas, rikas vai köyhä. Tärkeää on nähdä oma tilasi. Jos sinulle esitetään tänään kysymys, kenelle sinä kuulut? Mikä on vastauksesi? Jollet ole varma vastauksesta, pysähdy hetkeksi ja sano Herrallesi, minä annan sen, mikä on Jumalan, Jumalalle. Anna itsesi kokonaan Jumalan käyttöön. Silloin sinulle avautuu taivaallinen näkökulma, jonka näet vain näkymättömään. Sinne meidän tulee katsoa. Elämme vain pienen hetken tässä näkyvässä maailmassa, kuolema on jo ovella. Siksi on viisasta tutkia loppuun asti nämä sydämen kysymykset. Miksi minä olen täällä? Onko elämälleni merkitystä? Mitä tapahtuu, kun kuolen? Jeesus opetti meitä ensin etsimään Jumalan valtakuntaa ja lupasi, että siinä ohessa kaikki muu järjestyy. Kun ensin etsit Jumalan valtakuntaa, saat elämäsi tärkeysjärjestyksen kohdalleen. Raamatussa sanotaan, että jos ei luovu kaikesta, ei ole sopiva Jeesuksen Kristuksen opetuslapseksi. Luovu omasta tärkeysjärjestyksestäsi. Jumala sanoo sinulle rakkaudessaan tänään, lapseni, etsi ensin minua. Synti ilmenee siinä, että haluamme elää itsellemme ja etsiä maailmaa. Jumalan rakkaus taas siinä, että haluamme elää toisille ja etsiä Jumalaa. Päätä tänään elää päiväsi Jumalalle, anna sydämesi hänelle ja anna Jeesuksen täyttää se rakkaudella ja ilolla. Muista, että sinä olet Jumalan kuva. Anna Jumalalle se, mikä Jumalan on, silloin sinä löydät todellisen elämän.